Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden futis-uutisvideon pari. Jos emme eilen puhuttiin vähän Wolvesin harjoituksessa tapahtuneesta ikävästä tilanteesta ja sitten vähän näistä sydänkohtauksista, niin tänään ehkä pidetään vähän semmoinen kevyempi ote, eli mistä me tänään tullaan puhumaan? Me tullaan puhumaan Sergi Robertosta, Donovan de Beekistä, Jadon Sanchon tilanteesta jälleen kerran ja ylipäätänsä Dortmundista, Sanchon vanhasta seurasta, koska Dortmundilla on tällä hetkellä suuria suunnitelmia tammikuulle. Tullaan puhumaan Ronaldo vastaan Messi-matsista, mikä pelataan helmikuussa 2024, eli hyvin pian, ja sitten hieman Ronaldon pojasta Mateosta, joka näyttää kääntäneen isälleen selän. Eli niin kuin sanoin, vähän humoristisella otteella tänään mennään. Aloitetaan nyt Sergi Robertosta, eli 31-vuotias tämmönen monitoimipelaaja Barcelonan paidassa, eli voi pelata oikeata laitapakkia, voi pelata myöskin keskikenttää, häntä voi oikeastaan heittää mihin tahansa. Ongelma Roberton kanssa ehkä tällä kaudella on se, että hän on kärsinyt toki hieman loukkaantumisista, mutta kaiken kaikkiaan häntä ei ihan hirveästi ole heitetty oikein mihinkään tuossa joukkueessa, eli tosiaan on jäänyt aika lailla statistin rooliin tällä kaudella, 2 kertaa päässyt La Ligassa avauskokoonpanoon ja näyttää siltä, että Robertolle ei enää ihan hirveästi semmoista käyttöä tai merkitystä tästä joukkueesta löydy. Joka tapauksessa hänellä on vielä sopimusta ensi kesään saakka jäljellä ja tällä hetkellä kun Robertolta kysytään, niin hän on sitä mieltä, että hän ei missään nimessä ainakaan vielä tammikuussa suunnittele lähtevänsä minnekään. Hänellä on edelleen hyvä olla Xavin ryhmässä mukana ja haluaa jatkaa kasvattajaseurassa pelaamistaan. Joka tapauksessa Roberto on myöntänyt, että hänen unelmansa on päästä joskus pelaamaan joko johonkin toiseen Euroopan huippuseuraan tai sitten tonne Amerikkaan Major League Soccerin, eli Roberto tavallaan kuitenkin miettii sitä uraa myöskin Barcelonan, tai sitä Barcelonan jälkeistä uraa, ja tällä hetkellä näyttää siltä, että jos Roberto ei saa vakuutettua Barcelonan johtokuntaa siitä, että hän voisi vielä tämän kauden jälkeenkin jatkaa Barsassa, niin näyttää vahvasti siltä, että hän tulee tämän kauden jälkeen vapaan agenttina siirtymään muualle, ja voi hyvin olla, että jälleen kerran siellä on Messin Inter Miami kaappaamassa näitä vanhoja Barcelonan pelaajia, kuten nyt sitten tuoreempana Luis Suarez, eli saattaa olla, että Roberto siirtyy ensi kesänä Inter Miamiin, tai sitten jotenkin ihmeen kaupalla hän pystyy vielä pelaamaan Barcelonan paidassa, tai sitten hän pelaa vielä jossain muussa Euroopan joukkueessa, mutta hän ei ainakaan tammikuussa haluaisi jatkaa matkaa minnekään. Okei, sitten siirrytään Donovan de Beekiin, eli 26-vuotias hyökkäävä keskikenttäpelaaja, hollantilainen sellainen, joka on ollut Manchester Unitedin hylkiönä tässä viime kausien aikana, eli tosiaan Donovan de Beek siirtyi kesällä 2020 noin 39 miljoonalla eurolla Ajaxista Manchester Unitediin. Hän oli siis Ajaxissa, hän oli todella hyvä pelaaja. Hän pelasi hienosti jalalla, hän oli hyvä syöttelee, hän oli myöskin hyvä viimeistelee maaleja, eli hän vähän niin kuin tämmönen hyökkääjä ja keskentän tämmönen sekoitus. Vähän niin kuin Jari Littmanen parhaina vuosina Ajaxissa. Eli Donovan de Beek oli hyvin lahjakas, hyvin nuori myöskin tollon, mutta Manussa hän ei ole missään kohtaa päässyt tavallaan antamaan itsestään kaikkea irti. Ei ole myöskään onnistunut, joko se pelitapa ei ollut just se oikea, mitä Donovan de Beek itselleen haluaa, tai jotain isoja ongelmia tässä ehdottomasti on ollut. Myöskin hän on tarjonnut itselleen Barcelonalle tai Realille, mutta mitään konkreettista ei ole tapahtunut, joten nyt sitten lainasiirto Eintracht Frankfurtiin on varmistunut, eli hän tulee siirtyyn Frankfurtiin Bundesliigaan pelaamaan nyt sitten tammikuusta aina kesäkuuhun saakka, ja tässä diilissä ilmeisesti Frankfurt joutuu jonkun pienen nimellisen korvauksen Manulle maksamaan ja tietenkin osan Donovan de Beekin palkasta, ja sitten tässä on vielä 15 miljoonan euron osto-optio täysin vapaaehtoinen, eli Frankfurtin ei ole sitä pakko käyttää, mutta jos he kokee, että Van de Beekistä on hyötyä ja hänestä on tavallaan niin kuin osaksi tätä joukkuetta, niin siinä kohtaa totta kai voi hyvinkin käydä näin, että Van de Beek siirtyy ihan pysyvällä siirrolla, mutta saa nähdä, miten käy Donovan de Beekille. Sitten puhutaan vähän toisesta Manchester Unitedin hylkiöstä, eli Jadon Sanchosta. Tilanne on ollut aika tietyllä tavalla aika käsittämätön tämän syksyn aikana Sancholle, eli Sancho on heitetty
ihan suoraan niin kuin koiran koppiin, eli häntä ei päästä pelaamaan Manussa, häntä ei päästä edes harjoittelemaan, häntä ei myöskään päästä edes lounastamaan Manchester Unitedin tiloissa, eli tämä on mennyt ihan naurettavaksi tämä asia. Mun tuskin tarvii enää kerrata, mistä tämä johtuu, mutta mä voin ihan nopea, Sancho ei saanut, hän ei päässyt ollenkaan kokouspanoon syyskuun alussa pelattavassa Arsenal-ottelussa, ja hän sitten, tai Ten Hag kertoi, että Sancho ei ole harjoitellut hyvin, ja Sancho sitten pillastui ja sanoi, että hän on harjoitellut aivan moitteettomasti, ja siitä saakka hän ei ole tehnyt mitään Manussa, ei ole saanut siis tehdä, joten nyt sitten hän tulee lähteen ihan varmasti johonkin seuraan lainalle. Dortmundista ollaan puhuttu, tällä hetkellä ilmeisesti Dortmund on kiinnostunut Stuttgartin hyökkäjästä Serho Guirassista, joka on iskenyt tällä kaudella Bundesligassa vissiin 16 maalia, ellei nyt just tämän hetken, kun mä kuvaan tätä, ja sen hetken, kun tämä video tulee ulos, ellei se nyt just tässä välissä ole tehnyt vielä enempää, mutta joka tapauksessa Guirassi tulisi Dortmundiin, että ei ole missään nimessä mitenkään varmistettu siirto tai mitään, mutta tällaista huhua on tällä hetkellä liikkeellä, että Dortmund on kiinnostunut, eikä se mikään ihmekään ole, ja sitten olisi vähän sellaista vaihtokauppaa, että Sancho tulisi Manusta Dortmundiin, eli hänen vanhaan seuraansa, jossa hän loisti ennen siirtoa Manuun vuonna 2021, ja sitten Dortmundista Donuel Malen, eli hollantilainen kärkihyökkäjä, siirtyisi sitten Manchester Unitediin, eli vaihtokauppa Sancho Dortmundiin, Malen Dortmundista Manchester Unitediin. Mitään ei ole varmistettu, mikään ei ole vielä kauheen kiveen hakattua, mutta tällaista ollaan kehitteillä. Se, mikä tässä tietysti saattaa välejä ehkä näiden seurojen välillä vähän myös hiertää, on se, että myös Manchester United on kiinnostunut tästä Serho Guirassista. Eli tässä saattaa myös jonkinnäköistä kilpailua tästä upeasta Stuttgartin hyökkäjästä tulla. Saa nähdä, mitä tapahtuu, mutta voi olla, että jonkinnäköisiä aikamoisia siirtomonopoleja tullaan näkemään tässä tammikuun aikana. Sitten! Helmikuussa 2024, muutaman kuukauden päästä, saadaan jälleen kerran oikein herkkupala näytille, kun Lionel Messin Inter Miami kohtaa Cristiano Ronaldon Al Nassrin Riyadh Season Cupissa. Mitä ikinä tää tarkoittaa, tää Riyadh Season Cup? Se kuulostaa siltä, että se olisi joku ihan legit juttu, mutta suomeksi voidaan sanoa, että ystävyysottelussa, tai ehkä tässä tapauksessa, kun Messi ja Ronaldo kohtaa, niin voidaan puhua vihollisottelusta, koska tässähän on eittämättä kaksi oman aikakautensa suurinta pelaajaa. Siitä tuskin kukaan, oli sitten Messi, Ronaldo tai neutraali fani, niin kukaan tuskin voi olla eri mieltä. Eli Ronaldohan on ollut aivan liekeissä tämän vuoden puolella. Hän on iskenyt 50 maalia tämän kalenterivuoden aikana. Se on mahtava saavutus 38-vuotiaalta ihmiseltä. Sen verta voin sanoa, että niinku, siis mä en missään nimessä niinku, no kaikki tietää, että mä niinku, mä arvostan molempia pelaajia, mutta kaikki tietää, että mä oon Messi-fani, niin mun on pakko sen verta sanoa, että kun, siis Ronaldo on ollut liekeissä, mä en kiistä sitä, mutta onhan se nyt eri asia tehdä niin kuin 50 maalia EM-karsintaotteluissa oikeasti muutamaa heikkoa maajoukkuetta vastaan ja Saudi-Arabian valioliigassa. Ja mä en nyt, no joo, ehkä nämä sanat voi ottaa väärin tai sit ei, mutta tarkoitan, että esim. Se, että Erling Haaland on myös tehnyt 50 maalia, niin jokainen varmasti tietää, kuinka paljon niin kuin vaikeammassa asemassa Haaland on tehdä noin ison maalimäärän kuin esim. Ronaldo. Tai tietää kyllä varmasti jokainen, että mikä tasoero näillä maaleilla tietyllä tavalla on. Ei mulla ole muuta sanottavaa tosta. Ronaldo on ollut paljon paremmassa vireessä, mitä vaikka tätä edellisenä vuonna. Joka tapauksessa, helmikuussa 36. kohtaaminen. Näistä edellisestä 35 ottelusta Messi on voittanut 16, Ronaldo on voittanut 10 ja 9 ottelua on päättynyt tasapeli. Eli tässä nyt varmasti tuodaan tämmöistä last dance, eli viimeistä tanssia, kun nämä
Goatit kohtaavat toisensa. Ja varmasti mielenkiintoinen ottelu. En osaa ennakkoa sanoa yhtään, että kumpi on parempi joukkue. Ja siis nyt pakko sanoa tässä, siis totta kai myöskään Messillä ei missään nimessä ole mikään maailman vaikein tehtävä tehdä maaleja MLS tai näin. Ei missään nimessä. Esimerkiksi jos me verrataan Messin maaleja vastaan, on totta kai Valioliigassa tai Laliigassa tai Mestareliigassa on vaikeampaa tehdä maaleja kuin MLS. Eli missään nimessä tämä kommentti ei ollut vaan niin kuin Ronaldon maaleista, vaan myös Messin maaleista. Mutta nyt heillä on varmaan aika lailla samantasoiset joukkueet, ehkä uskaltaisin väittää. Niin tämä voi olla oikeasti mielenkiintoinen kohtaaminen. Messin Inter Miami kohtaa myös Al Hilalin tuolla Riuat Season Cupin kierroksellaan, joten saa nähdä, miten MLS:n pojat pärjää sitten Saudi-Arabian pojille. Siitä voi tulla semmoista jonkinnäköistä debeittiä, voisiko näin sanoa. Mutta joo, se kohtaaminen tapahtuu ja olemme siitä iloisia. Sitten päivän viimeinen, ja tää on nyt jokseenkin voidaan ottaa huumorilla, mutta se liittyy myöskin tähän logoon, eli Paris Saint-Germainin logoon, niin kuin ehkä joku on saattanut kuullakin, eli tosiaan Ronaldon pitkäaikainen tyttöystävä Georgina Rodriguez jakoi, ja oliko se nyt sitten Instagramissa videon tuossa lauantaina koko perheen yhteisestä puuhasta, vähän semmoista joulupuuhastelua siellä. Ronaldo, Cristiano Junior sekä Ronaldon toinen lapsi, toinen poika, Matteo. Ronaldollahan niitä lapsia jo riittää. Matteo pomputteli pallolla siinä sisätiloissa ja aika hauska vibe ja näin, mutta varmasti tarkkanäköisimpien silmät kohdistui erääseen aika selkeäseen yksityiskohtaan, eli Matteon päällä olevaan Kylian Mbappen PSG-paitaa. Mitä? Onko Matteo nyt kääntänyt täysin selkänsä isälle ja kannattaakin Mbappea eikä Ronaldoa? No ei vaiska. Totta kai tää on niinku, mitä se on, nuori lapsi. Se kattoo futista totta kai, koska isänsä on yksi parhaimmista futispeleistä koskaan, se totta kai, ja se on silleen, se on kiinnostunut siitä pelaajasta. Mutta musta on hauskaa, kuinka ympyrä sulkeutuu. Kylian Mbappe on koko lapsuutensa ja nuoruutensa, ja edelleen varmaan on enemmän tai vähemmän Cristiano Ronaldon fani. Se on niin kuin ollut selkeää alusta saa. Ja nyt Ronaldo, niin iso pelaaja kuin Ronaldo onkin, niin Ronaldon oma poika niin kuin alkaa näkemään Mbappen suorituksia, ja hän alkaa fanittaa Mbappe. Tämä on tosi mielenkiintoinen juttu. Tämä on äärimmäisen mielenkiintoinen juttu siinäkin mielessä, että ylipäätänsä, että on PSG-paita yllä, koska Messi edusti PSG:tä pari kautta. Ja muistaakseni siitä on ehkä joku vuosi aikaa, kun Matteolla oli Barcelonan paita päällä. Eli tämä Matteo taitaa olla vähän sama kuin Messin poika Matteo. Eli aika tämmöinen, vähän tämmöinen trollailija luonne. Eli Messillä on myös poika nimeltä Matteo. Ja se Matteo on sanotaanko näin, että se on hyvin, hyvin trollailija luonne. Ja nyt tämäkin vaikuttaa musta vaan niin hauskalta ja vähän niin kuin ristiriitaiselta tietyllä tavalla. Että, koska aika useinhan pelaajien lapsilla näkee vaan heidän isiensä paitoja, pelipaitoja tai heidän isiensä joukkueen paitoja tai jotain tällaista. Mutta tämä PSG-paito, tämä on täysin eri asia. Tämä PSG ei liity Ronaldoon mitenkään ja Mbappé ei liity. No se liittyy tietyllä tavalla Ronaldoon, mutta mietitään sitä, että jos vaikka Jos jotenkin kävisi niin, että Mbappe ei siirrykään Realiin, vaan se siirtyisi Liverpooliin, Chelseahin tai johonkin tämmöiseen, tai pahimmassa tapauksessa jopa FC Barcelona, ja tämä Matteo edelleen fanittaisi sitä ja käyttäisi niitä paitoja, niin mä haluaisin tietää, miltä tämmöinen tuntuisi Ronaldosta. Olisiko se niin kuin silleen, että koska jos olisi vaikka joku Liverpoolin tai Chelseain paitakin, niin Ronaldohan kuitenkin niin kuin Valioliigasta on niin kuin Manun poika. Se on niin kuin ihan selkeä asia. Niin se voisi tuntua oudolta. Manu ja Liverpool kuitenkin on historian saatossa varsinkin ollut suuria kilpailijoita. En tiedä onko enää, koska toisen niistä taso on vähän laskenut aika paljon. Tiedätte ehkä kumpaa tarkoitan. En aio sitä tässä sanoa. Mutta joo. Niin kuin sanoin, vähän tämmönen läpempi uutinen tähän loppuun, eli ei oteta tätä kauhean vakavasti, mutta ympyrä sulkeutuu, sen mä vaan sanon. Toivottavasti pidit tästä, muistakaa heittää tilausta tulemaan, se on äärimmäisen tärkeää, huomenna tulossa uusi video, pitkästä aikaa pakettien avasta, joten heittäkää sitä tykkäystä tulemaan, muistakaa kommentoida, nyt se on mun puolesta, moi!